Contract marked. And never. I was cracking Audi. I'm in. Requesting recon at my location. Copy that. UAV is on the planet. Moving. Cracking. That was cracking. Could you submit to the rounds? Mä pleittaan. Yritän päästä tähän katolle. Primary objective complete. No, mä sen tein, otan sieltä. Jos tulee mennä sit kuitenkin tohon. Joo, mennään vaan. Eli ne ottaa meitä sieltä vastaan. Enemy UAV active. Tuli UAV. Ai. Mortar strike tulee. Joo, tuu tänne päin vaan. Ei muun oo. Requesting close air, target mark. Mä laitoin pressikin päälle, ne hanttaa kato muokit täällä. Tässä. Mä sain täysin täyteen käy. Tapoin toisen. No. Täällä. Да, блядь, какая текстура. Да, сука! No voi vittu. Ne tulee täs linjassa. No, otetaan varmaan seuraava. Joo. Ei, no. Vissi, fuck. Pääsisikö tähän torniin piiloon? Ajattelin, pitäisikö sinne mennä kämpiin? Tuuks mä kans? Mun puolesta. Marking enemy! Enemy marked! Downy. Tappu. Tappu. Okei, toi mun merkissä. 75 metriä tonne tuolla on vihutiimi. Ne sai mua vähän kätkiä. Sinähän voi pistää pressii. Jos on toinen. On niin kuitenkin, että on. Toinen tappo. Pressi. Airspace to crowded. Toinen on edelleen sieltä. Mä en saa. Gas is moving in. New safe zone. Tossa on tossa se äijä. En pistä pressi nyt tähän väliin. Joo. Oi. Mä kuolen. En kuollu. Mä oon hengissä. Onks se sitä puolella? Ja mä oon tässä alhaalla. Tää tulee. You're not leaving me yet. Meni ohi. On your feet, soldier. Endure. Oh, sehän on. Sitten torniin ylös ja liitetään rikki. Tossa. Bladeit jakaa. No se tulee, ylämäs tulee. Se on ihan täysin trakki tässä. Semtex out! You're nearly done. Hey, back in it! Blade on. Snap back. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Hei, oot tosta. Armor. Only five remain. Ai, Aleksi tuli jostain sieltä suunnasta. Mistä? Sieltä suunnasta, missä katoit? Mistä kyllästi siitä sinne? Mistä? Tää ois cracki. Pressi. Joo, meillä on joku. Cracki. Gas is moving. Advise you move to the safe zone now. Mä pysyn mäessä. Joo, ne kiertää, ne kiertää. Moving here! Jup, kolme tiimiä edelleen. Täys cracki. Snappi. Gas is moving in. New safe zone. Look around. Gas is inbound. Advise you head to the safe zone cracki, now. Cracki sinne. You have a lot of ground to cover. Mene tohon taloon. Mene tohon taloon. Kaksikkönen. Gas is inbound. Marking new safe zone. You're losing ground. Move to the safe zone. Made it through and took the lead. Well done. Mä sain sen just tähtäimeen vissiin, missä se oli. Hoh, jumalauta. Tää on ollut. Tulihan se sieltä. Ei tarvitse. Ei tos edelleenkään mitenkään erityisen vahvaa ollut niin. Ei, Captain Rinohan se oli. Ne kuoli kaasuun, ne tappeli keskenään siellä. Nice. Mä tosi ihan lopussa menin downiin kerran. Ai sä menit. Niin, siinä. Siinä, niin kerran vaan downia se merkki. Sä oot. Voitit 5-4. Oho, hienoa.